me on Mirko ja musta tuntuu, että mä oon jotenkin erilainen. Musta tuntuu, että mä oon aina ollut jotenkin erilainen. Mä oon ollut aina enemmän tai vähemmän, tiedät, silleen kirkkoon päin. Mistä mä oikein aloittaisin? Juhlapyhät. Ne on vaikeimpia. Tiedätkö, kun on tarkoitus vaan istua kotona ihan rauhassa. Sitten joku heittää idean, että mentäisikö liturgiaan? Ollaan ihan hetki vaan. No sitten yleensä se homma lähtee ihan lapasesta ja sitten sitä havahtuu, että on luostarissa viettämässä pääsiäistä. Kyllä mä voisin sanoa, että nämä kirkkojutut, ne on niinku keskiössä. Yleensä näitä asioita miettii monta tuntia joka päivä. Jumalan palvelukset, ne on elämän suola. Joskus tulee pien ahdistus, jos ei heti pääsekään kirkkoon. Siis sanokaa nyt, että onks tää normaalia? Niinku miettii näitä juttuja joka päivä, monta tuntia. Onko mä koukussa tähän? Onko mulla mitään mahdollisuutta normaalia elämää? Älä huoli, meillä on paikka juuri kaltaisillesi. Tule opiskelemaan ortodoksista teologiaa.